Ei. No ja siellä huoneessa. Tulee sit luukusta sisään kohta. Shake game. Nyt Kimmo meet painaa parit päät. On saatti kolme Kimmo. Yksi shortil meillä tyyliin. Kyllä mä kuulen ihan vittu. Se on siinä tietysti seuraavas kulmas. Siellä on kulmakokonaisuus. Market. Meni marketti. Tontsa eis. No ei tää ei nyt ollut fiks. Ei, oli. Siis miten se voi vittu tehdä? Ei, se voi olla noin niinku tunnaroja kaikki. Menee vittu taas kaikki. Onneks päästään T-puolelle, mä oon ihan jumala.